on pieniä ongelmia ton kärryn laittamisessa. No, tässä vaan vähän pelätään, että toi kärry hajoaa, koska se ei edes oo meidän. Niin, tässä on vähän mukava sitten ootella, että saatais toi kärry ja että hajoako se. Ja mä tuun tekemään sitä toisen videon, jos toi kärry hajoo, ja siitä, että miten kävi. Hajosko se vai ei. Nyt mun isä ja isän velipoika, tai no ihan sama mikä se sille ikinä onkaan, mutta jotain sukua kuitenkin, niin käy hakemassa lankkuja noitten piikkien alle. Ja katsotaan sitten sen jälkeen tuleeko uutta videoa. Heippa!